Funktion nollakohdat. Aloitetaan Boltsanon lauseella. Jos jatkuvan funktion arvot ovat suljetun välin ab b päätepisteissä eri merkkiset, funktiolla on nollakohta avoimella välillä ab. b. Mitäs tämä nyt tarkoittikaan? Eli tässä meillä on esimerkki funktio, jolla näyttäisi tuossa kohtaa olevan nollakohta. Jatkuva funktio, tällä välillä nelosesta kahdeksaan. Poltsan lauseen nojalla päättely kirjattaisiin ylös tällä tavalla, että koska funktio f on jatkuva ja kohdassa neljä funktio saa negatiivisen arvon, kohdassa kahdeksan funktio saa positiivisen arvon, niin funktiolla f on nolla kohta avoimella välillä nelosesta kasiin. Esimerkki. Osoita, että funktiolla fx on täsmälleen yksi nollakohta. No piirretäänpä ihan aluksi tuo funktion f-kuvaaja. Kuvaajasta huomataan, että välillä yhdestä kahteen näyttäisi olevan nollakohta. Perustellaan tämä vielä täsmällisesti Boltzmannin lauseen avulla. Eli koska kyseessä on polynomifunktio, on se kaikkialla jatkuva. Tämä on tärkeä oletus. Ja lisäksi lasketaan funktion arvot, funktion f-arvot kohdassa 1 ja kohdassa 2. Saadaan funktion arvoksi kohdassa 1 miinus 2 ja kohdassa 2 funktion arvo on 5. Ja koska f on kaikkialla jatkuva, niin f on Boltzmannin lauseen nojalla nollakohta välillä ykkösestä kakkoseen. Seuraavaksi perustellaan, että funktio f on täsmälleen yksi nollakohta, eli että muita nollakohtia ei ole. Derivoidaan f saadaan 16 miinus 6x plus 2 ja ratkaistaan derivaatan nollakohdat. Eli ratkaistaan, milloin lauseke 6x 6 plus 2 on yhtä kuin nolla. Voidaan tässä jakaa yhtälön molemmat puolet kahdella. Saadaan hieman simppelimpi yhtälö, josta toisen asteen yhtälön ratkaisu kaavalla. Seuraava ratkaisu. Tässä huomataan, että neljuren sisään, eli diskriminantiksi, tulee negatiivinen luku. 9 12 tuottaa miinus kolmosen. Se tarkoittaa sitä, että tällä toisen asteen yhtälöllä ei ole ratkaisua, eli derivaatalla ei ole nollakohtia. No silloin, jos derivaatta funktio näyttäisi olevan jatkuva funktio polynomifunktiona, jos sillä kerran ei ole nollakohtia, se saa aina pelkästään positiivisia tai pelkästään negatiivisia arvoja. Voitaisiin laskea yksi yksittäinen arvo ja katsoa, että, että mitä laatua ne ovat, mutta huomataan tässä myös se fakta, että derivaattafunktio on ylöspäin aukeava paraapeli. Ja ylöspäin aukeava paraapeli jos sillä ei ole nollakohtia, saa pelkästään positiivisia arvoja. Tästä päätellään myös se, että funktio on aidosti kasvava, ja aidosti kasvava funktio saa jokaisen arvonsa täsmälleen yhdessä kohdassa. Tällöin nollakohtia ei voi olla useampaa kappaletta kuin tuo yksi. Eli vielä täsmällinen perustelu. Derivaatta saa pelkästään positiivisia arvoja, joten funktio f on aidosti kasvava. Aidosti kasvava funktio saa kaikki arvonsa vain yhden kerran, joten muita nollakohtia ei ole. Ja viimeistellään, koska kyseessä oli osoitustehtävä tai todistustehtävä, niin tämmöisellä pienellä neljällä tämä päättely. Esimerkki kaksi. Ratkaise haarukoimalla yhtälön, jossa on tämmöinen viidennen asteen polynomi yhtä suuri kuin nolla, välillä nollasta ykköseen olevan juuren likiarvo kahden desimaalin tarkkuudella. Aloitetaan sillä tavalla, että merkitään tätä vasemmalla puolella olevaa lauseketta f. Eli fx on tuo viidennen asteen polynomi, jonka nollakohtaa nyt tutkitaan. Piirretään kuvaaja, ja kuvaajastakin huomataan, että toden totta tuossa nollan ja ykkösen välissä on nollakohta. Lähdetään liikkeelle käyttämällä puolitusmenetelmää, ja todetaan ihan ensiksi tuo, että toden totta välillä nollasta ykköseen on Boltzmannin lauseen nojalla nolla kohta, koska f on polynominen jatkuva funktio, saa erimerkkiset arvot välin päätepisteessä, niin siellä on nolla kohta. No puolitusmenetelmä nimensä mukaisesti puolitetaan tämä väli. Ja tehdään se sillä tavalla, että lasketaan keskiarvo näistä päätepisteistä. Eli 0 plus 1 jaettuna kahdellahan on puoli. Ja lasketaan uudestaan tämä funktion arvo tuossa kohdassa puoli. Saadaan 11,25. Nyt nimittäin Boltsanon lauseen nojalla funktiolla on nollakohta tämän puolikkaan ja ykkösen välissä, koska niissä tulee erimerkkiset arvot. Eli tällä välillä on nollakohta. No puolitetaan taas tämä väli. Puoli plus yksi jaettuna kahdella, se on 0,75. Ja lasketaan funktion arvo siinä kohdassa. Saadaan suunnilleen 4,98 eli positiivinen arvo, joten taas Boltsanon lauseen nojalla nolla kohta on tämän 0,75 ja ykkösen välissä. Puolitetaan taas tämä väli, eli lasketaan välin päätepisteiden keskiarvo, plussataan yhteen ja jaetaan kahdella. Saadaan 0,875 ja lasketaan siinä funktion arvo ja saadaan negatiivinen arvo. Nyt siis funktion nollakohta on välillä, joka on 0,75 on toinen päätepiste ja toinen päätepiste on tämä 0,875. Nyt aletaan huomata, että tämä on vähän tämmöistä hullun hommaa laskea näitä arvoja yksitellen kannattaa ehdottomasti käyttää laskinta hyödyksi tallentamalla tämä funktion f lauseke muuttujaan ja sitten laskemalla vaihtamalla ainoastaan muuttujan x-arvoja ottamalla ulos aina tuon funktion arvon säästää hurjasti aikaa. Jatketaan samalla tyylillä, eli seuraavassa vaiheessa, kun puolitetaan väli, saadaan positiivinen arvo, joten valitaan tämä negatiivinen, tämä 0,875 toiseksi päätepisteeksi ja toiseksi päätepisteeksi tämä 0,925. Näin seuraavassa vaiheessa taas kun puolitetaan ja saadaan taas positiivinen arvo, eli valitaan tämä arvo toiseksi päätepisteeksi. Ja toiseksi päätepisteeksi täällä tämä 0,875, jossa tuli negatiivinen arvo. Saatiin taas positiivinen arvo, eli valitaan taas päätepisteeksi tämä arvo. Ja sitten täältä tämä negatiivisen arvon omaava 0,875. Taas puolitetaan, ja nyt saatiin negatiivinen arvo, joten valitaan päätepisteeksi, ää, toiseksi päätepisteeksi tämä ää, Tämä missä tulee positiivinen arvo ja sitten tämä juuri laskemamme ää, päätepiste. Ja näin kun taas puolitamme niin saimme positiivisen arvon. Mitäs nyt voimme päätellä? Voimme päätellä, että nolla kohta on välillä, jonka alaraja on tämä ja yläraja on tämä. Voitaisiinko jo päätellä kahden desimaalin tarkkuus? Voisiko kahden desimaalin tarkkuus olla 0,86? Vastaus on että ei voida, koska tämä kyllä pyöristyy 0,86, mutta tämä toinen väli pyöristyy 0,87. Joudutaan tekemään vielä yksi välivaihe. Ja nyt saimme aikaan, että positiivisen arvon kohdassa, joka on 0,865 ja niin poispäin. Nyt tämä päätepiste pyöristyy 0,87, ja täällä tämä, missä tulee negatiivinen arvo, eli tämä pyöristyy myös 0,87. Joten nyt voimme päätellä, koska tämä Poltsanon lauseen nojalla juuri on tällä välillä, mistä molemmat päätepisteet pyöristyvät 0,87, Juuren kaksidesimaalinen likiarvo on siis 0,87.